Tervetuloa uuden videon pariin. Moottoripyöräkausi on aikalailla päättynyt, ainakin mun osalta täällä on R7 ja molemmat nudat on laitettu talviseisonnalle. Eli tosiaan molempiin nudiin on vaihdettu öljyt, sitten tähän 900 R mä sain vaihdettua noi jäähdytysnesteet. Et tässä oli tosiaan vieläkin edelliseltä omistajalta niin kuin jäähdytysnesteet tehtaalta, niin mä sain ne vaihdettua. Siellä on nyt uudet jäähdytysnesteet seuraavaa ajokautta varten. Että aika lailla muita kulutusosia tähän pyörään mun ei tarvi enää vaihtaa. Nyt on tosiaan uudet renkaat, uudet moottoriöljyt ja uudet jäähdytysnesteet. Jarrupaloi hyvin jäljellä edessä ja takana. Iskarit on hyvässä kunnossa, ei tarvii vielä öljyä vaihtaa. Ja samaa voi sanoa tästä 900 S myös, että tähänkin mä oon vaihtanut vähän aikaa sitten nämä jäähdytysnesteet ja muuten kaikki öljyt sun muut on kondiksessa. R7 näyttää ihan törkeä hyvältä. Mä pesin tää ihan kunnolla. Annoin tälle vielä kunnon pinnotteen, niin tää kiiltää. R7kin tullaan laittaa kaikennäköisiä modeja sit tässä talven aikana. Todennäköisesti tullaan vaihtaa tosiaan toi kilventelinen semmoseen sirompaa. Sitten nämä peilit tullaan vaihtaa. Mulla tuli yksi paketti, missä on mahdollisesti uudet peilit tähän pyörään. Sekä sitten tullaan laittaa kaatumutappeja eteen keskelle taakse. Tulee ole RG-tapit tosiaan. Mä tykkään näistä, kun on just minimalistiset mustat. Sopii hyvin tuohon moottoripyörään, eikä silleen niinku tuu kauheasti esille. Ja sitten niitä kaatumutappien lisäksi tullaan laittaa tuohon niinku tankkigrippiin. Et mulla tuli Yamaha-paketti, tähän tulee tankkigrippi ja sitten tulee myös näihin sivuihin, niin sitten on vähän sporttisempaa tuntumaan myös niinku reisille tuossa pyörässä. Mut pidemmät puheet, avalla tuossa vähän paketteja. Pistää nyt alustavasti jotain pikkumodeja kiinni tuohon 900 R. Et just näitä kosmeettisia, mitä ei tarvii enää irrottaa sitten. Että tosiaan tää pyörä pitää purkaa aika kokonaan tässä talven aikana. Mut tosiaan mulla tuli Ilmbergerilta hiilikuitua. Tulee olemaan tässä sit moottorin päällä sivusuojaa. Tulee tuonne toiselle puolelle. Sitten tuli myös HF-karbonia. Tuli näitä sisäkatteita, hiilikuitua ja muuta. Mutta ei mitään avalaitosta pakkauksia. Pitäisi olla myös moottoripyörän ostimia ja sitten tosiaan R7-kankin jotain modeja, niin ryhdytään hommiin. Eli tosiaan tulee tämmönen tankkisuoja tähän R7, tulee tähän näin. Sekä sit molemmille sivuille tulee tämmöset. Ja mitä nämä tekee, että antaa vähän paremmin tuntumaa reisille. Sekä sit suojelee vähän maalipintaa, ettei just housuista tuu mitään naarmuja tähän moottoripyörätankkiin. Sitten tuli XL-muotoilta pakkaus. Tässä pitäisi löytyy Risoman tuotteita. Eli tosiaan uudet vilkut tohon mun nudaan. Nää on Risoman Action-vilkut, nää on tosi siistit. Tosi sirot pienet ja näissä on tosi hyvä kirkkaus, se tulee korvaa noin vakiovilkut tosi hyvin. Vakiovilkut on tämmöset halogeeniset, nää tulee olemaan LED-vilkut, näissä on parempi näkyvyys, nämä kirkkaammat. Sekä sit näin myöskään pala samalla tavalla kuin tämmöset polttimovilkut. Et näitä vilkkuja tuli tosiaan 4 kappaletta, sekä sit tämmösiä välijohtosarjoja, niin saa näitä johtosarjoja sit kiinni noihin vakiojohdotuksiin nämä vilkut ilman, että tarvii pahemmin kolvaa mitään tai leikkaa johtoa. Sitten tosiaan tuolla Huskor Nuda-ryhmässä on yksi kundi, joka tekee tämmösiä hiilikuituosia tähän nudaan. Nää on tosi siistejä, näitä ei saa oikeastaan miltään firmalta tilattua, mutta tää on laadukasta, voimakasta hiilikuitua. Mä tykkään siihen, että nää on niinku one by one pattern, että näissä on niinku yksi kertaa yksi kuvio. Nää kaikki hiilikuituosat, mitä mä tuun asentaa tuohon nudaan, tulee olemaan niinku samanlaista kuviointia, ne sopii hyvin yhteen.
Mutta tosiaan tässä tuli nyt niinku pakoputkeen tämmönen teline. Sitten tuli penkkiin tämmönen teline, mikä on vähän kevyempi ja vahvempi kuin tuo vakio. Sekä sitten tää tulee tohon virtalukon ympärille. Täältä näyttää tää vakioputken teline ja täältä näyttää sitten tää korvike, eli tämmönen hiilikuitunen, siistimän näköinen. Tässä on huono puoli se, että ei voi laittaa noit matkustajan jalkatappeja, kun tän asentaa. Mut se nyt ei tuu haittaa. Mä oon ottanut tästä 100R itseasiassa irti noi jalkatapit matkustajalle. Ja yksi juttu, mitä harva tietää, on, että vakion nää nudat, niin tuolla katteella on semmoset pienet reijät, mitä ei oo hitsottu kiinni, jonka takia sitten, kun esimerkiksi pesee pyörää ja ajaa sateessa, niin tänne pääsee vettä ja se vesi menee täältä niinku tähän takasubframeen. Ja ainoa keino saada se vesi ulos on ottaa nää niinku mutterit irti, missä on jalkatapit. Mä otin ne irti tästä tosiaan. Tässä ei juurikaan ollut vettä sisällä tuo rungos, kun täällä pyörällä ei ole ajettu sateessa. Et tosiaan ratkaisu tälle on sit niinku purkaa tää takakate, pistää tonne jonkunlaista silikoonia, minkä kautta saa sit tukittua sen freimin ja laittaa VD40 ennen sitä tänne, niin saa vähän kaikkea ruosteet pois sun muuta. Ja sit vaan laittaa tähän ne mutterit takas kiinni. Mut et tää tulee näyttää tosi hyvältä sit tässä pyörässä. Ja tosiaan silloin kun olin tästä 100S irti noin mutterit, niin sieltä tuli ihan reippaasti vettä. Tuli varmaan joku 2 desi yhteensä niinku molemmilta puolilta. Et siinä mä laitoin sit vaan silikoonia, annoin se kuivua kunnolla ja sen jälkeen ei oo päässyt vettä tonne rungon sisään, niin ei päässyt sit ruostua tai mitään. Et jos omistat nuda ja et oo aikaisemmin tiennyt tästä, niin kannattaa ottaa ne mutterit ja tarkastaa miltä tilanne näyttää siellä. Sitten tosiaan tuolla Pure Customilta tuli vielä tämmösiä titaaniruuveja. Nää ruuvit tulee menee tuohon ohjaustankoon. Eli tosiaan näitten vakioruuvien tilalle tulee sit tämmöset titaaniset. Nää on tosi siistin näköiset ja nää on myös sit kestävämmät kuin nää vakiot. Et niitä tulee sitten 4 kappaletta tähän sekä sit tähän virtalukon ympärille, niin siihenkin tulee sit tämmöset titaaniset ruuvit. Eli tosiaan tähän metallikohalle tulee sit tää hiilikuitusuoja. Et ne on just kaikki nää tämmöset pienet yksityiskohdat, mitkä saa moottoripyörä näyttää tosi siistilti ja saa sit vähän semmoista niinku yksilöllistä ulkonäköä näihin. Sit saapui myös FP Engineerilta taas paketti. Ja täältä FP Engineerilta tilasi tohon edelliseen nudaan noi lämpärikahvat sekä jotain muikkia osia. Eli täältä tuli tosiaan hälytin tähän nudaan. Nää on niinku ihan vakio osia tähän. Tosi siistiä, että näitä löytyy alkuperäisiä osia tähän nudaan vielä avaamattomissa pakkauksissa. Että tää on tosiaan niinku Husqvarnan tämmönen hälytysjärjestelmä. Mulla löytyy 100S semmonen, että se voi laittaa päälle kaukosäätimestä, jos pyörä lähtee liikkuu tai vastaavaa, niin se alkaa hälyttää. Niin asennetaan semmonen tohon R myös. Tässä pitäisi olla kahvalämpärit 100R. Eli tosiaan viime talven asennettiin tähän 100S nää. Että nää on tämmöset Husqvarnan omat vakio kahvalämpärit. Näissä on 1, 2 lämmitystaso ja sitten off. Niin mä tuun jättää nää tähän. Nää on tosi hyvät kahvalämpärit. Mä sain ne tosi hyvää hintaa. Ja oli pakko ostaa ne sitten ja laittaa tähän. Nää punaiset vakiogripit on siistimmän näköiset, mut noi kahvalämpärit tulee ehdottomasti oleen niinku mukavemmat. Ja niissä on itseasiassa parempi niinku grippituntuma ainakin mun mielestä kuin näissä vakioissa. No niin, eli täällä tosiaan johtosarjaa kahvalämpärit. Sitten löytyy alkuperäiset ohjeet, releet. Ja sitten vielä tää ohjauspainike. Näyttää siltä, että kaikki osat on täällä tallessa. Et hyvältä näyttää, kohta päästään näitäkin asentelemaan. Mä oon tosi innoissaan näistä hiilikuituosista varsinkin. Nää HF-karboniosat kyllä yllätti, mutta mä en oo aikaisemmin täällä tilannut mitään. Ja näissä kaikissa on tosiaan one by one pattern. Et tässä näkee maksikarboni hiilikuituu, nää kaksi osaa. Sitten on Ilmbergeri, sitten on Fear Customs ja sitten löytyy HF Carboni. Niin nämä kaikki on niinku samaa kuviointia, nämä tulee tosi hyvin sopii toisensa kanssa tuossa pyörässä. Ja nämä uudet nostimet tulee olemaan tosi kätevät, että nyt kun tässä on kuitenkin 3 pyörää, tulee olemaan tarpeen useampi nostin. Ja mulle ei tuommoista kellonostit aikaisemmin ole ollut. Ja nämä Oxfordin nostimet, nämä on tosi jämäkkiä, niin nämä on laatukamaa. Niin tulee helpottaa tosi paljon tästä talvella sit näiden duunien kanssa. Sitten tosiaan tuli RGLtä kaatuntappi tuohon 100R takaosaan. Mulla on tässä SS melkein samanlainen. Et tässä on poikkeuksen se, että nämä pystyy nostamaan moottoripyörä tunkin semmoisella koukkunostimella, niin tulee helpottaa sitten tässä näitä kaikki huoltohommia pyörän kanssa. Peilei saapui myös. Nämä on Kiinassa tilattu. Näitä ei saanut oikeastaan hommattua mistään Suomesta ainakaan, kun mä katsoin nettikaupasta. Nämä on vähän tämmöset erikoisemman näköiset, tosi tyylikkäät, tosi sirot. Ja tullaan tosi asentaa nää tähän 100S tangon päätyihin.
Eli tähän tulee semmoinen välikappale, niin nämä saa periaatteessa mihin-asentoon asennettua tähän tangon päätyy. Tosi paljon säädettävyyttä, pystyy pyöritellä tätä peiliä, pystyy pistämään yläsuuntaa, pystyy laittamaan alhaat päin tulee. Että näissä on tosi paljon säädettävyyttä, mä en ymmärrä minkä takia näitä ei myydä Suomen markkinoilla oikeastaan missään. Että nämä peilit tosiaan, nämä on Kiinassa tilattu, maksoi noin 20-30 euroa. Et nämä on tosi sirot, tosi tyylikkään näköiset ja tulee varmasti sopii tuohon nuraan tosi hyvin. Että asunnilla ainakin parit modit tuohon 100 R. Mä nyt en kauheasti halua laittaa tuohon osiin kiinni tosiaan, kun joutuu purkautumaan sen verran. Mut pistää jotain osiin kiinni. Ja tosiaan mitä muita pakkauksia vielä on tulossa, niin tullaan tästä S-stä ottaa toi Leopinchen putki. Tullaan laittaa se tuohon mun R:ään. Ja tähän tulee sit korvikeputki. Todennäköisesti semmonen hiilikuidun näköinen musta tulee sopii tosi hyvin sen teemankaamiin. Tullaan rakentaa tää S sitten ennen kuin tää menee myyntiin. Että nämä punaiset katteet tullaan muuttaa mustaksi. Koitetaan tehdä tästä pyörästä vähän niinku mahdollisimman musta. Et mä uskon, että tästä nurasta tulee tosi siisti, kun tää on niinku kokonaan musta. Et vakionahan tässä on niinku, tässä on etumaski, sitten on tossa keulan fenderi on niinku valkoinen. Mut tosiaan nämä punaiset katteet tästä tulee olemaan mustat, niin uskon, että tulee näyttää tosi hyvältä. Sitten mä olisin vielä tosiaan näyttää nämä peilit, mitkä tulee tuohon R7. Eli tosiaan tuohon R7 saa ostettua semmosia Rysoma Stealth-peilejä, mitkä maksaa noin 400-430 euroa. Hyvä. Todellakaan en tuu käyttää tähän pyörään ainakaan vielä. Niin sen sijaan mä ostin tämmösen edullisemman vaihtoehdon. Nää tämmöset replikat käytännössä niistä samoista peileistä. Ja laatu on niinku perustasolta lähes sama. Et tosiaan tän näköiset tosi siisti sirot peilit. Et nää peilit tosiaan asennetaan käytännössä niinku tähän näin tilalle. Tulee tosi sirot, tosi siistit. Ja kun mä näin tosiaan tämmöset peilit ensimmäistä kertaa yhdessä moottoripyörässä, mä ihmettelin, että miten niistä oikeesti näkee mitään. Et kun nää on tälleen vaan niinku viistot. Eihän näissä ole peiliä. Ennen kuin se kundi sit käänsi sen peilin ympäri ja sit sieltä paljastui, että täällä alla on niinku se peiliosa. Eli tosiaan kun nää peilit on kiinni tossa pyörässä, niin näitä voi vaan niinku taittaa kevyesti, niin nää aukeaa ja sit saa säädettyä just siihen kulmaan, mistä tykkää. Ja sit kun peilejä enää tarvii käyttää, niin sit nää voi vaan niinku taittaa takas tälleen alas piilon kiinni. Sit nää on tämmöset tosi niinku aerodynaamisen näköiset. Tämmöset niinku, no nimi on just tosi hyvä, että nää on niinku stealth-peilit. Nää on tälleen piilossa ja nää on tosi sirot. Et nää vakiopeilit tosiaan, näähän on tosi hyvät. Et verrattu näihin, niin nää on tosi sirot, paljon tyylikkäämmän näköiset kuin vakiopeilit. Et tullaan talveaikaiset asentaa tähän R7 tosiaan näkin. Aloitellaan nää modaukset nyt tästä tankin päällisestä ja sit vaihdellaan näitä ruuveja vähän täällä, kun tää hiilikuituu tänne. Ja tosiaan ekat modit, mitä mä oon tehnyt tälle pyörälle, mä vaihdoin tän comfort-penkin tähän. Mä en ajella täällä pari kertaa. Et tuo lahdessa oli yksi kundi, oli myös Husqvarna Nuda R, niin sillä oli ylimääräinen tämmönen. Mä ostin tän sit siltä pois. Ja mun on tosiaan joku aikaa sit hommattu kaapin päällä tuolla tommonen comfort-penki. Ja mä en siihen vielä koskenut. Et minkä takia mä ostin tän pois kundilta oli, että näissä comfort-penkeissä ilmeisesti niin kun nää ompeleet, niin nää saattaa olla vähän heikot. Ja tää nahka näissä sivuissa, niin tää saattaa alkaa niin kun rakkautua jossain vaiheessa. Niin mä haluan nähdä, mitä tää kestää. Ja sit jos tää lähtee niin kun halkeilee, mä voisin tehdä omia modauksia tälle. Mut sit mulla on vielä toinen penkki, mikä on alkuperäinen, missä on nää alkuperäiset värit. Ja on hyvässä kunnossa, niin nää on kuitenkin semmosia osia, että näitä ei enää saa hommattua mistään, niin korempi hommaa sit toinen kerta, kun nyt oli mahdollisuus saada hyvää hintaa tämmönen. Ja sit tää Quadlocki puhelin teille, niin tosiaan tää on myös tässä, mut muuten ei kyllä oikeastaan mitään modeja laitettu vielä tähän nudaan. Et puhelin on toiminut tässä kohtaa hyvin, tai just topiva spotti sille. Ja sit tää penkki on ollut tosi mukava, tosi paljon mukavempi kuin vakiopenkki. Että tässä on tämmönen pieni koroke, niin sit kun lähtee oikeesti kiihdyttää, niitä vähän tyssää. Että noi muut penkit, niin vähän antaa sun niinku slidaa taaksepäin, mutta tässä on tämmönen koroke, niin se auttaa tosi paljon niinku tuon ajomukavuuden kanssa, sit jos menee kovempiin nopeuksiin varsinkin. Tosi pehmeä, tosi mukava. Mut ei mitään, aloitellaan modin asentaminen.
voi lasauttaa tankin päällys, hiilikuitusuoja tähän ja sitten tää kirtolukoympärössuoja, niin voi sanoa näyttää paljon paremmalta. Nää titanimutterit myös näyttää tosi hyvältä. 900S ei tullut laittaa näitä osia takaisin tai korvaavia osia tähän takaisin. Että tää tullaan muutenkin seuraavaksi purkaa, tää aloitellaan tän purkamisesta. Niin näitä katteet tullaan irrottelemaan tästä pikkuhiljaa ja annetaan niitten sit tolla. Ja seuraavaksi nää peilit irti, että näitä vakiopeilien tilalle tosiaan tulee noin prismapeilit sit tosta Nura-S:stä. Nyt seuraavaksi laitetaan tää Ilmbergerin hiilikuitukansi tähän pyörän oikealle puolelle ja pistää toiselle puolelle myös sen jälkeen. Eli tää on tosi helppo asentaa. Tää tulee vaan tähän päälle kolme ruuvia. Eli täältä, täältä ja sitten täältä otetaan nää vakioruuvit kiinni ja pistää tää siihen päälle ja sit vaan ruuvit ton kannen päälle. Nyt on sivusuoja asennettu, pistää tähänkin vielä korkin pinnotetta, niin tää pysyy kiiltävän tästä seisontakaudenkin ajan. Mulle ei mitään mainostamisesta maksita, mutta voin sanoa, että hyvää kamaa, pysyy tosi puhtaan prätkä, autokin on pysynyt puhtaan, kun on käyttänyt tätä. Musta tuntuu, että lika ei tartu läheskään samalla tavalla. Et sit kun esimerkiksi pyörä on ollut likainen, niin ihan peruspuhtelu, niin on toiminut tosi hyvin jo niin kuin pyörän pesemiseen. Et pahempi tie lika ei pääse niin kuin tarttuu oikein tähän maalipintaan. Nyt on oikein puoli asennettu, siirrytään toiselle puolelle. Tässä vasemmalla puolella joutuu vähän tekee duunia, että joutuu ottaa tämän vaihdepolkimen kokonaan auki. Sitten öljykorkki vielä pitää ottaa pois, niin saatan mahtua sen kannen suoraan. Eli tää tulee tähän päälle samalla tavalla. Tässä täytyy ottaa tosta ruuvi täältä, sit tuolta alhaalta ja sen jälkeen pistää samalla tavalla päältä vaan takas. Nyt on vasenkin puoli kiinni, niin laitetaan tähänkin tää korrekin pinnalta. Pyörä näyttää nyt jo paljon paremmalta. Voi sanoa, että nää sivukannet näyttää tosi hyvin, varsinkin kun tässä menee se titaaniputki tän kaa, niin tulee näitä sika siistet. Ja heturattaan päälle, kun tulee hiilikuitusuoja vielä, sekä sitten tähän akun päälle. Ja sitten tähänkin tulee vielä hiilikuituosa, niin tulee näyttää siistiltä. Ja tosi siisti tää hiilikuitu, niin pikku detaili täällä, että kiertolukko on niinku, sen sijaan se tossa vaan semmonen raaka metalli alla, niin siinä vähän hiilikuituu. Et kyllähän toi ero on iso niinku verrattuna tämmöseen orkismalliin ja sit pistää vähän hiilikuituu ja titaanimuttelee tuohon tilalle. Mut tosiaan vaihdetaan tästä ainakin vielä tää etulokari, niin pistää tähän toi Maxi Carboni etulokari. Näyttää hyvältä tää Fenderi, kun laitetaan vielä sen valkoisen katteen kiinni. Se oli sen verran likainen, niin käy pesee sen. Mut tässä samalla vaihdetaan vielä tää tohon Nuda R:ään tää takalokari. Miltaan tää irti, käydään pesee tää myös tässä sen verran kaikkee ketjuöljyä sun muuta. Nyt on molemmat takalokarit irti, viedään sisällä nää osat. Käydään pesee ne nopea ja sen jälkeen pistää pyöriä kiinni. No niin, nyt on katteet pesty. Seuraavaksi vaan täytyy kuivaa nää sit pinnottaa. Niin tullaan tosiaan laittaa Nura-S:ään tää vakio etulokari. Tullaan totta kai irrottaa siitä noi teipit. Mut ei mitään, siirrytään takas tallipuolelle. Sit vaan jälleen pinnotellaan vähän osaa. Tosiaan mä oon pinnottanut tää etulokarin, niin tää on muuta valmis. Ainakin kaikki nämä peruskatteet kiinni. Ja vielä jonkun verran hiilikuitua, mitä tullaan asentaa tuohon Nuda R:ään, mutta tullaan asentelemaan näitä vähän myöhemmässä vaiheessa.
että sit kun ollaan saatu tuota nudarää purettua ja laittua siihen uudet tulpat ja sit toi rapper vai kivo asennettu, niin sit vasta kun katsotaan pyörä niin kunnolla, niin sit aletaan laittaa näitä tosi siihen. Mut huomaa kyllä tämän moottoripyörän ilme muuttuu ihan kokonaan, kun ottaa peilit pois. Musta tuntuu, että tää on paljon niinku sirompi, aggressiivisemman näkönen. Mun erityisemman peilit onneksi näyttää tosi hyvältä, niissä on hyvä näkyvyys. Mut sit tää Nuda S, niin kun tähän tulee tangonpäätöpeilit, niin tulee säilyttää vielä ton niinku siron outlookin. Ja sinne on vielä nää kattavit tuon taakse, niin se auttaa vähän jatkumuodauksista ton lätkän kanssa. Saa se helposti nostettua tunkille. Mut tosiaan mulla teille video tähän. Ehdottomasti paina tykkäys, jos tykkäys videosta. Ja ehdottomasti tilaa kanava, jos jatkossa haluat nää moottoripyöräaiheista kontenttia. Mä malta odottaa, että pääsee duunalle enemmän näiden moottoripyörien kanssa. Pääsee purkaan nää ja pääsee vaihtaa ainakin sytytystulpat, tullaan vielä vaihtaa näihin molempiin moottoripyöriin sit noitten purkojen aikana. Näissä molemmissa pyörissä alkaa sytytystulpat olla semmosessa vaihtokunnossa. Et en malta odottaa, että noi mustat katteet tulee tuohon toiseen Nudaan sekä sit se pakoputkisto. Et tosiaan putki on tilattu Italiasta. Mä en usko, että sillä menee kauhean kauaa. Ja sivukatteet mä löysin Norjasta. Siellä oli yksi kundi, joka myy hyvää hintaa noi mustat katteet. Niin en usko, että niillä menee kauhean montaa päivää. Mut tosiaan muista myös käydä seuraa UFG:t IG:ssä ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!